Meille on tänne Saludin ensimmäisenä Suomessa tullut espanjalainen Josper aito puuhiiligrilli. Grilli on ollut meillä viikon täällä Saludissa käytössä ja helmikuun toisella viikolla otetaan se asiakaskäyttöön. Näin viikon kokeiltua sitä niin ollaan keittiöhenkilökunnan kanssa todettu, että grilli on todella toimiva ja aito puuhiilien maku tulee tuotteisiin todella hyvin. Josperissa on patentoitu ventilaatiosysteemi, mikä säilyttää mehukkuuden. Esimerkiksi kasviksia grillatessa kasvikset normaalisti vähän kuivuu. Nyt ne saa erittäin hyvää makua puuhiilistä ja säilyttää kosteuden. Pysyy todella mehukkaina. Uusina raaka-aineena meillä, mitä valmistamme Josperissa, on esimerkiksi australialainen ulkofileepihvi makurasvareunuksella sekä amerikkalainen Black Angus härän ribeye steak, eli suomalaisten entrecôte-pihvi, joka on todella murea. Ja lähiruokana meille tällä hetkellä tulee Josper-listalle Huittisista Viskilän tilalta Kimmo Nikon kasvattamaa kukonpoikaa. Espanjasta raaka-aineena Manchan maakunnasta maitokaritsan jalkoja. Etu- ja takajalkoja molempia ollaan kokeiltu ja jompikumpi varmasti tulee listalle. Tuote on todella herkullinen. Puuhiilet Josperin saapuu myös Espanjasta. Puuhiilet antaa kaikkiin raaka-aineisiin omanlaista makua, palavat pidempään ja antaa aivan omaa tuoksua myös saliin. Tervetuloa.